Moro. Tervetuloa Kärkkäisten halpamatkojen mukaan perhereissulle Viroon ja tarkennuksena Pärnu. Ja saatiin viime vuonna, käytiin emänän kanssa kahdestaan tuolla Pärnussa. Kauas me siellä oltiin 3 päivää. Suunnilleen. Ja mietittiin sitten, tai saatiin oikeastaan tossa tämän vuoden alussa saatiin idea että lähdetäänkin koko perhe viikoksi. Meillä on tosiaan 2 poikaa, 8- ja 3-vuotias, ja päätettiin sitten, että otetaan heidät mukaan ja lähdetään viikoksi tosiaan sinne Pärnuun. Ja käydään kyllä tuossa matkan aikana, käydään myös Etelä-Virossa. Valkas käydään pyörähtää yksi päivä, ja ajateltiin tehdä tosiaan tämmönen video, että perheloma Virossa, että mitä niin kuin Pärnussa voi tehdä niin kuin lapsiperhe, että mitä kaikkea siellä niin kuin on. Ja siis me ei mennä mihinkään tämmöisiin spa-hotelleihin, että meillä on aivan erilainen majoitus. Ja mistä me tehdään myös video niin kuin siitä majoituksesta. Joo, kyllä. Eli tää on tämmönen hyvin budjetti niin kuin majoitus, koska me ei oikeastaan tulla tarvitsemaan sitä mihinkään muuhun kuin se, että pääsee laittaa vähän päätä tyynyyn ja kerää voimia seuraavaan päivään. Mutta se, että vähän näytetään niinku semmosia paikkoja, että mitä siellä niin kuin voi lasten kanssa tehdä. Että siellä on iso ranta, pääsee uiskentelemaan sun muuta. Mutta se, että mitä kaikkea muuta niin kuin aktiviteettia siellä voisi olla lapsille. Ja me itse asiassa käytiin tuossa matkamessuilla, käytiin talvella ja saatiin sieltäkin pari vinkkiä, että mitkä ei ollut meillä edes niin kuin tiedossa, niin nyt käydään ne sitten tosiaan katsomassa, mutta meillä on muutama juttu niin kuin itsellä jo tiedossa, mitä me lähdetään sinne niin kuin tekemään, ja muutenkin lähdetään sitten viettämään niin kuin perheen kanssa ihan vaan kesälomaa. Ja mä ajattelin tehdä vähän silleen, että jos on tämmöinen paikka, mikä niin kuin sisätiloissa, että näytän siinä sitä niin kuin ihan sitä osoitetta ja sitten kirjoitetaan myös siihen videokuvauksen niin kuin alle sen osoitteen ja mitä se niin sisältää, että minkä osoite se on. Kyllä. Et yritetään tehdä semmoinen mahdollisimman tarkka video, ja ei siinä mitään. Et tästä lähdetään sitten seuraavaksi tonne Helsinkiin ja tarkennuksena vielä Katajannokan terminaalille. Ja siitä lähdetään sitten laivalla kohti Viroa. No niin, nyt oltais päästy tänne Katajannokan terminaaliin. Täällä on porukkaa ihan riittävästi. Ja tässä odotellaan nyt, että päästäis hyppäämään laivaa. Ja juniorikki on mukana touhaamassa, että vauhtia varmaan riittää, mutta katsotaan seuraavaksi vaikka tosta laivaa. No niin, Tallinnaan saavuttu. Keli on tämä. Ei tullut ihan hirveästi laivasta niin mitään kuvailtua. Siellä oli porukkaa niin pirusti. Ja mitäs muuten meidän laivareisu? Perus lasten tapainen. Tosta on kyllä sun kanssa aivan samaa mieltä, ja perheelliset tietää, että siis se voi olla täysi katastrofi tai se voi olla katastrofi. No ei mitään. Voit sulle vähän sokeria naamariin, niin eiköhän se siitä taas lähde. Tosiaan otettiin bussiliput nyt tosta. Bussilla 26 € oli bussiliput.
Tuosta nuorimmasta ei tarvinnut maksaa mitään. Tästä yhdestä sankarista oli se 6 € ja 10 € aikuiset. Ja tosiaan tuosta satamasta tultiin taksilla tähän bussiasemalle. Se oli itse asiassa yli tuplat kalliimpi kuin mitä viime vuonna. Ihan silleen, ehkä pikkusen tuli kusetettu olo. Mun mielestä se enemmän pyösi jossakin ihme. No joo, se meni kyllä niin ihme reittejä pitkin. Me tultiin aika suoraan ja muistaakseni se oli joku 12-13 €, niin nyt oli 25 €. Mutta tässä nähdään se, että kun Tallinkin taksit hävisi, niin täällä on näitä, mitä nämä nyt on, ei nyt voi sanoa pimeitä takseja, mutta nämä, jotka hinnoittelee itsensä ihan miten sattuu. Ja tosiaan tässä bussiasemalla nyt odotellaan. Bussiasemalla odotetaan, kello on 14.08 ja meillä lähti 14.30. Ja se on joku 2,5 tuntia. Mutta ei mitään, lähdemme tuota pikaa kohti Pärnuuta. No niin, Pärnuun päästy ja keli nyt ei ole ihan mikään paras mahdollinen, mutta päästiin tänne ja käytiin tossa syömässä semmoisessa ravintolassa kuin Epsus. Ja no se nyt oli aika perussafkaa, mutta mitä se oli, 57-54 annosta. Et ei nyt silleen niinku, ei paha hinta. Ja vatsa tuli täyteen. No se tuli täyteen, joo. Nyt me ajateltiin, että pikkusen pyöritään tässä kaupungilla. Kaupungilla pyöritään ja huomenna pitäisi olla huomattavasti parempi keli, että pitäisi olla vähän lämpöisempää ja aurinkokin pitäisi paistaa. Mutta lähdetään vähän pyörimään tähän kaupungille, mitä kaikkea mahdollisesti täältä löytyisi. Ja tää kyseinen rakennus, mikähän tää oli? Tää oli tää on Pärnun niin kuin nykytaiteen museo. Mikä tässä on tämmönen iso ja sitten tää oli joku, mikä tää oli? No minä menen tänne. Manifest. Miksi sitä voi nyt sanoa? Minä jonottaa. Joku patsas. Ja siis tosiaan Kristiina on kotoisin täältä Pärnuusta, mutta hetkinen, sä muutit tai asuit täällä kuis monta vuotta? Ehkä 8. Mut sä oot ollut silloin aika nuori, et se, että tää niinku Pärnu on itsessään muuttunut tosi paljon niinku siitä. Siinä on Pärnu Hotel. Sitten tää on niinku hauska täällä Virossa verrattuna esimerkiksi Suomeen, että täällä on vanhoja rakennuksia, niin näitä ei niinku kaikkia pureta samalla tavalla pois kuin esimerkiksi Suomessa, että joku talo jää niinku täysin tyhjäksi ja sille ei keksitä mitään, niin se puretaan saman tien pois ja lyödään kerrostalo siihen paikalle. Okei.
tässä. Siinä on jo selvät suunnitelmat seinässä, että puretaan mökki pois ja tulee sitten tommonen talo siihen tilalle. Mutta täällä on todella paljon semmosia oikeesti vanhoja rakennuksia, mille ei ole minkäännäköistä käyttöä, mutta niitten annetaan olla paikallaan. Et niin kun, tää on aivan erilainen tää arkkitehtuuri täällä kuin esimerkiksi Suomessa. Tai Tallinna. Tai Tallinna. No joo, Tallinna on, no se on vähän sama kuin Helsinki, että liikenne on sekaisin ja kaikki muukin on oikeastaan niin kuin sekaisin siellä. Mutta täällä on tosi paljon puistoja. Täällä on lapsille leikkikenttiä. Ja täällä niin kuin, no me ollaan Viron kesäpääkaupungissa, niin kyllä nämä niin kuin, panostaa kyllä niin kuin kesäsin tähän kaupunkiin, että tänne tehdään kyllä niin kuin kaiken näköistä. Ja nää ei jää epäselväksi, että missä täällä ollaan, että näitä tämmösiä isoja pärnutekstejä, siis näitä on ihan pitkin poikin täällä. Remi, eikäs pahasta ole? Siellä on muumipuisto. Ei ole muumipuisto. Et tuollakin itse asiassa, no juuri tuossa nuorempi totesi, että tuolla on leikkipuisto ja niin siellä tosiaan on. Ja että tää on niin kuin viime vuonna ensimmäistä kertaa kun mikä itse... tuossa keskellä? Shakki. No niin, siellä itse asiassa joo, tuolla keskellä liikenneympyrää, niin siellä on shakkilauta ja nappulat. Toisaalta välttämättä nyt ei ihan heti kannata lähteä tonne pelaamaan shakkia keskelle liikenneympyrää, mutta tosi hienoja tämmösiä teoksia tehdään tänne kaupungille. Ja sitten täällä on just näitä kylttejä, että mitä kaikkea niinku täällä on. Ja sitten siinä on ilmeisesti joku virolainen shakkipeluri Paul Keres. Siis tosiaan viime vuonna ensimmäistä kertaa itse pääsin niinku käymään täällä Pärnuussa ja siis ei täältä malttais lähteä pois millään. Että tää on todella hieno kaupunki ja täällä on kyllä kaiken näköistä. Että tää nyt on vähän missä me nyt tällä hetkellä ollaan, niin juuri tässä ei oikein mitään oo, mutta sitten kun tätä lähtee vaan niinku pyörii ympäri, niin tää löytyy kyllä sitten niinku ihan jokaiselle jotakin. Ja et tosiaan tänään nyt tuskin löydetään niinku mitään tämmösiä paikkoja, niinku, että mitä voisi niinku lapsiperhe tehdä, mutta tää on esimerkiksi yksi esimerkki, että täällä on näitä leikkikenttiä. Näitä on useampi. Esimerkiksi meillä kotona niin ainoat leikkikentät, mitä niin kuin meidän kotipaikasta tiedetään, ne löytyy joko jonkun päiväkodin pihasta, koulun pihasta, mutta ei tälleen niin kuin keskustassa, niin ei näitä ole. Et nekin on niin kuin melkein kaikki raivattu pois ja siihen on täräytetty sitten joku kerrostalo tai jotain muuta rakennusta päälle. Että mutta eiköhän me huomenna jotain paikkoja ainakin löydetä sitten. Tai oli ainakin tarkoitus, että
käydään sitten vähän kattelee noita tommosia vähän erikoisempia paikkoja. Mäkin menen sinne. Ei muuta kuin sinne vaan. Mene. Anna mulle. Ja siis niin kuin nämä puistoalueet, siis Herran Jumala, nämä on niin kuin, nämä on aivan uskomattomia. Että täällä on just tämmösiä kävelypolkuja, menee ristiin rastiin, nurmikko vihertää. Ja niin kuin, täällä on tosi siistiä. Tuo käsiä. Mä näytän teille mitäkin. Markus, tuo tänne ei sinä päin. Niin kauan on. Takas. Tää on se keino, millä mä keinusin. Tai. Eli. Tässä oli aika monta henkilöstä mä juostin. Että se vauhti meni paljon nopeammaksi kuin. Eli siis tää kyseinen karuselli on todella vanha. Et on sitä nyt varmasti on jo kunnostettu, mutta se, että se on edelleen samalla paikalla kuin 20 vuotta sitten. Enemmän. Tai enemmänkin jopa. Et niin kun täällä tosiaan niin kun osataan arvostaa sitä niin kun vanhaa toisin kuin meillä tuolla koto-Suomessa, että jos joku on vanha, puretaan se pois, rakennetaan uusi tilalle. Ja, et joo, meillä on joissain kaupungeissa on niitä tämmösiä vanhoja kaupungin osia, niin kuin Helsingissä, Porvoossa. Sitten on nämä Fiskarsit ja sun muut tämmöset. Siellä on hämähäkkejä. Ei. Mut No siis nyt saatte mennä kiipeen. tää on todella hieno paikka. Siellä jantterit juoksee, vattat on täynnä ja elämä hymyilee. Niin. Ja he siis sanotaan näin, että pojat jopa hieman yllätty tuossa aamulla, kun päästiin Katajanokan satamaan ja näkivät laivan, että mihinkä ollaan menossa, niin tuossa noin 10 minuuttia sitten kysyttiin, että joko me lähdetään kotiin. Niin ei nyt ihan vielä ei ole kotiin lähdössä. Että. Mutta sulla oli joku juttu. No mä sanoin jo. Niin se oli tämä. Niin, se oli mun keino. Noniin. Elikkä hän seisoo siinä edelleen samalla paikalla. Niin. 90-luvulta jotain. Niin, elikkä siis tää on niinku oikeesti niinku edelliseltä vuosituhannelta jopa. Kyllä. Se on vanha. Tai, no niin. Haluatko äiti työnnä? No. No, mene tänne päälle. Mutta katsotaan, mistä seuraavaksi itsemme löydetään. No niin, päivä 2 ja kelikin on huomattavasti parempi kuin eilen. Ja lähdettiin kävelylle tässä. Nyt me ollaan... Mikä tää oli tää kadun nimi? Tää oli joku Supeluse. Ja siis tää on niin kuin nyt täksi kesäksi tosiaan rakennettu täysin uusiksi. Et tässä ei niin kuin, tässä ei autoja kulje
tällä kadulla ollenkaan. Et täällä on esimerkiksi näitä tämmösiä norsuja laitettu tähän ihan keskelle tietä tää autolta. Rauhoitettu ihan täysin. Ja äsken käytiin tossa syömässä. Tossa vähän matkan päässä näkyy tosiaan. Hetkinen, kun mä saan vähän zoomattua nyt tonne tuolla. Niin siellä on semmonen paikka kuin Bravo Burger. Me oltiin netistä katsottu, että se oli saanut arvosteluissa vähän huonoa, mutta myös hyvää. Ja nyt me päätettiin, että me käydään itse kokeilemassa. Ja siis oli kyllä ihan joka euron väärti. Ja oli kyllä tosi maittavat hampurilaiset ja pojat söi ranskalaisia ja nakkeja. Toisella taas ranskalaiset ja kanaa ja hyvin maistu kummallekin. Käytiin tossa vähän rannas pyörähtää, mutta siellä on niin hirveä tuuli, että tuskin olisi ainakaan ääniraidasta saanut mitään selvää. Ei oo vielä rannankeli. Ei oo rantakelit ihan vielä, vaikka aurinko paistaa, mutta täällä tosiaan pieni tuuli käy koko ajan, mutta me ei anneta sen nyt häiritä. Ja me ollaan itse asiassa tässä nyt tällä hetkellä matkalla semmoiseen paikkaan kuin Punainen torni, mikä on tämmönen vanha vanki kautta vartiotorni. Käydään kattoo vähän, että mitä se pitää sisällään ja mikään iso paikka se ei ole, mutta käydään nyt kurkkaamassa läpi, että mitä siellä on ja jotain todella vanhaa jotain, vähän tämmönen niinku museo kautta näyttelyhomma, mikä siellä on. Niin lähdetään pikkuhiljaa kävelee sinne päin, kunhan tää jälkikasvu nyt vaan malttais jättää norsut hetkeksi aikaa rauhaa. Näitä nyt on tässä matkan varrella enemmän ja vähemmän, mutta näihin aina jotenkuten onnistutaan pysähtyä. Lähdettäisikö jatkaa matkaa? No niin. Eilen tosiaan kun käveltiin täällä, niin keli oli huono. Et illalla rupesi vähän aurinko paistaa ja rupesi keli näyttää hyvältä, mutta ei täällä niinku, ei ihmisiä liikkunut missään. Mutta nyt kun on tosiaan aurinko paistaa, niin kyllä täällä nyt tosiaan niinku ihmisiä menee suuntaan ja toiseen. Ja taas näköjään meillä nuorimainen ei kuule eikä näe eikä ymmärrä yhtään mitään, että menee taas tuolla. Niin eiköhän me juosta kiinni ja pannaan rattaisiin ja jatketaan kohta lisää. No niin, nyt päästiin tähän Punaiseen torniin. Ja tää on tosiaan tämmönen aika niinku pieni tosiaan, ja just kuultiin tossa tämmönen kertomus, että siis tää on ollut todella monta 100 vuotta sitten, niin tää on ollut korkeampi tää itse torni. Ja nyt tästä on jäljellä enää, oliko se 3 kerrosta. Ja tää on ollut 4-kerroksinen. Elikkä täällä on tosiaan näytillä kaikkea tämmöstä vanhaa. Todella vanhaa. Saviruukkua ja siinä on jotain, ilmeisesti jotain nahkasaappaan pala-asiaa vielä, mitä on jäljellä. Ja sitten tässä, mikäs tää oli? Tää on nyt niinku, onks tää nyt niinku uusi Pärnu sitten, tämmönen rakennelma. Ja
jossain niinku näillä haminoilla täällä olla. Ei kun Ryytli on tossa. Ei kun joo, siinä. Ei. Jossakin. Markus ei saa koskea. En tiedä. Jossakin on. Sitten tässä on tosiaan vielä on yksi kerros. Yksi kerros ylemmässä, siellä ilmeisesti oli joku pieni filmin pätkä. Et käydään kurkkaamassa. Kerro, että sinne ei saa ottaa mukaan. Joo, eli siis tänne. Tää nyt ei saisi sitten tosiaankaan kuvata, mutta nyt taidan tehdä poikkeuksen tähän, että täällä onkin näköjään vähän pimeetä. Ja sit täältä valittiin sitten tää itse ilo tai filmin pätkä. Ja Vau. Eli me löydettiin tosiaan, käytiin Helsingin matkamessuilla ja sieltä saatiin tämmönen vinkki, että täällä Värnuussa on tälleen vähän sivussa tämmönen sisäliikennepuisto, että tää pääsee ajelee jeepeillä ja tämmöisillä sähkövempaimilla on mönkiää jo jonkun moista ja täällä on ihan siis tämmönen oikea liikennepuisto, liikennevalot. Täällä on ihan autotiet, autopesula jopa löytyy täältä. Et tällä hetkellä nyt on vähän hiljasta, kun me tultiin just kun tää paikka avautui. Ja sitten täällä on kaiken näköisiä pelejä, leluja, millä saa lapset sitten touhuta. Siinä on ihan bensa-asema. Bensa-asema ja sitten täällä on näköjään joku tämmönen pieni puoti. Sitten on joku tämmönen keittiöjuttu täällä ja kiipeilytelinettä, pallomereä, karusellia. Tää on tosiaan, tää on pikkusen sivussa tuolta niinku ihan niinku keskustasta, että me käveltiin tänne useampi 10 minuuttia, että tänne ehkä kannattaa tosiaan niinku kannattaa autolla tulla, jos vaan mahdollista, mutta kävellenkin pääsee. Ja tosiaan tää kannattaa olla varovainen, että kun nää lähtee täällä ajelee, niin saattaa jopa itse jäädä alle. Mut siis tämmönen
ihan... On kyllä tosi kiva. On siis, on kyllä siis yllätti positiivisesti ja vähän on sivussa, mutta me ei sen annettu aikaa häiritä. Että täytyy vielä toi osoite katsoa, mä en ihan tarkkaan sitä nyt muista. Dia 24. No, annetaan poikien touhaa nyt tässä hetken aikaa ja katsotaan sitten mistä löydetään itsemme. Ja... Sitten mennään syömään jäätelö. Sitten mennään vissiin syömään vähän jätskiä. Ja... Tämmönen pitstop. Mm. No Markus kiinnosti tiedämme toi leikkiä. Emi. Lähdettiin kävelylle tähän Supeluse kadulle ja sitten pongattiin, että täällä on tämmösiä kaivinkoneita ja euron kolikolla pääsee lapset siihen sitten tonkimaan hetkeksi aikaa ja oltiin tuohon rannalle menossa leikkipuistoon vähän touhaamaan. Pojat pongas sitten tosiaan tämmöset, niin ajattelin, että kokeillaan nyt sitten nämäkin. Euron kolikolla saa toimimaan, että katsotaan nyt kuinka kauan nämä sitten tässä pyörii. Että. Ja tuossa toisella puolella on vissi joku... Tässä on jo tämmönen vaieri tai mikä kuminauha. Sitten siinä on trampoliini tossa ja tuolla on sitten tosiaan on kuminauhat mihinkä mennään kiinni, mutta tää ilmeisesti aukee tossa ehkä heinäkuun puolella tai sitten tässä kesäkuun aikana. Ei mitään tietoa, ei ole mitään kylttejä. Onnistuuko kaivaminen? No.
Siinä on kohton kuoppa tosiaan johonkin Indonesiaan tai Japaniin, mikä tossa nyt pikkusen maapallon toisella puolella on, niin siinä on varmaanko melkoinen reikä, kun nämä sankarit tässä hetken aikaa kuoppaa tonkiin. Mutta eiköhän se siitä. Tultiin tähän Pärnun rantaan ja täältähän löytyy sit kans tosiaan, siellä on keinuja, kaivinkoneita. Siinä on jotain tommosia hiekkajuttuja ja sitten on kiipeilytelinettä tossa ja sit tosiaan tuolla on toi promenaadi, mikä on todella hieno kesällä, kun on vähän hämärää, niin on todella hieno hieno katsottava. Ja rantaahan tosiaan tässä Pärnuus riittää, että tää on aivan julmetun kokonen tää hiekkaranta ja sitten täällä on nää Pärnu Rannahotel on tossa, Tervise Paratiisi on tuolla vähän edempänä ja sitten tuolla takana siellä on toi Hedon Spa-hotelli. Jos joku tosiaan noista kylpylähotelleista tykkää, niin tosiaan ne löytyy tästä rannalta ja siellä on perhe nyt tosiaan vielä keinomassa sitten tommosilla keinuilla. Ja se, että sitten kunhan tässä niin kuin kesäsesonkin oikein kunnolla alkaa, niin siis tässä rannallakin on jos jonkunnäköistä tekemistä ja touhuumista. Ja, et tuolla on esimerkiksi lentopallokenttiä nyt pari kappaletta, mutta niitä on sesongin aikaa, niitä taitaa olla enemmänkin. Mutta kyllä tästä rannastakin löytyy tosiaan sitten tekemistä. Jos ei jaksa tosiaan kävellä tuolla noita kävelykatuja pitkin sun muuta, niin kyllä täältä tekemistä löytyy. Sitten täältä löytyy myös Pärnun rannasta siellä on karusellia, sitten on tuommoinen jalkapallopiljardi. Se on kylläkin vuokrattavaa mallia se. Hinnatkin siellä on. Puoli tuntia 10 € ja tunti 15, että on aika hintavaa ja jäätelökojuja on paljon ja trampoliinia ja sitten tässä on kans leikkikenttä, kiipeilytelinettä. Siinä on osittain aidattu tommonen joku kiipeilyteline. Ei tietoa koska aukeaa, mutta eiköhän se tossa jossain välissä sekin saada valmiiksi siitä, että pääsee lapset siihen touhuumaan. Sitten täällä on minigolfirata. Löytyy kans, ei ole tällä hetkellä auki. Ja tosiaan näitä jäätelökioskeja tässä on ihan riittävästi, että jokaiselle jotakin. Ja siinä on kans tommonen trampoliinisysteemi. Ei oo auki vielä. Me ollaan tosiaan itse vähän turhaa aikaisin täällä nyt lomareissussa, mutta meillä ei mahdollisuutta nyt oikein ollut mihinkään muuhun ajankohtaan ottaa kesälomaa kuin nyt tähän ja lähteä lasten kanssa reissuun, mutta tommoista tekemistä löytyy rannalta. Reissu
reissu alkaa lähentelee loppuunsa. Juuri kävellään tästä nyt tuohon majoitukselle ja mitäs tää nyt ollaan oltu? 5 päivää. En mä tiedä, kun on laskujakso. Samat äänet. Rupee olo vähän ole silleen, että haluaa pikkuhiljaa kotia päitä ja huomenna tosiaan sinne lähetäänkin. Ja yhteenvetona reissusta ihan ok. Päästiin touhaamaan jos jonkun näköistä juttua. Me itse asiassa me käytiin tossa semmosen jokiristeilylläkin, mikä oli meille vähän semmonen pieni pettymys, koska me luultiin, että se menee tämmöseen kalastajakylään, mutta sitten se menee jo sinne, mutta meille selvisi vasta jälkeenpäin, että kesäkuun lopussa. Joo, että me ollaan liian aikaisin liikenteessä oltu nyt tää reissu, että meidän olisi pitänyt, jos haluaisi niinku tosiaan nää niinku kaikki jutut mitä täällä vaan on. Jos oltais haluttu käydä niissä tehdä juttuja, niin meidän olisi pitänyt tosiaan ottaa loma vasta tohon parin viikon päähän, niin sitten olisi Mutta mä kyllä suosittelen katsoa sitä Pärnu Cruise. Joo, se kannattaa ihan oikeasti katsoa. Se on ihan Facebookissa olemassa. Kyllä ja sieltä kyllä niinku näkee, että täällä on kolme tämmöstä Pärnu Cruisesin laivaa. Niistä 2 pyörii tossa niin kuin Pärnujokeen edestakaisin. Sitten tää MS Kuha menee tosiaan tämmöiseen kalastajakylään. Ja siellä on sitten siellä pääsee kalastamaan. Siellä on joku pieni tämmönen kotieläintarha. Siellä pääsi ampumaan tommosella kiväärillä. Sitten pääsee ampumaan jousipyssyllä. Siellä on mahdollisuus ruokaillakin, mutta ne pitää tilata etukäteen se ruokailu. Eli siinä se on niinku sen, kun hyppää siihen laivaan, niin oikeastaan siinä kohtaa jo sinne pitää soittaa ja ilmoittaa, että hei, ollaan tulossa. Ja siinä laivassa itsessään on jo niinku ruokalistat sinne, että mitä sieltä pystyy tilaamaan. Et jotain niinku tommoista kahvia, virvoketta, jäätelöä, tämmöistä pientä saa niinku nostettua heti. Mut jos haluu ihan syödä, niin ne pitää tilata etukäteen. Ja mitäs me käytiin täällä ulkonakin syömässä ja oliko itse asiassa me tosiaan 2 aikuista, 1 8-vuotias, sitten 3-vuotias, niin Kalle tai isoin ravintolalasku, mikä saatiin tosiaan aikaiseksi tällä köörillä, oliko 58 €. Et no, onko se halpa, onko se kallis, siihen en osaa sanoa mitään. Ja sit tosiaan vielä tänään, tai siis nyt viikonloppuna, kun tässä vielä ollaan, niin täällä on tosiaan noin grillfestit tossa Vallikäärillä, niin se, että niin kun yhdessä päivässä siis tän Pärnun kaupungin ihmismäärä varmaan 4-kertaistui. Et silloin maanantaina, kun me saavuttiin tänne paikalle, niin täällä ei oikeastaan niin kukaan liikkunut missään. Oli huono keli ja näin. Ja mut nyt sit tosiaan ne alkoi noi grillfestit tos eilen, niin täällä on liikenne aivan tukossa ja ihmisiä on aivan järkyttävä määrä.
itse asiassa mun piti ottaa videopätkää siellä grillfesteilläkin, mutta siellä oli niin paljon ihmistä, että ei siellä, se oli ihan sula mahdottomuus siellä mitään kuvata. On kyllä se, että joka vuosi joku tekee joku videopätkä. Ja mitähän nyt vielä? Tosiaan huomenna lähdetään sitten tosiaan kotia päin, että ensin tästä Pärnuusta lähdetään bussilla tuohon Tallinnaan ja sitten meillä taisi laiva lähteä tuossa iltapäivällä 3:30 aikaa, sitten lähdetään kohti Suomea. Päästään silleen niin kuin hyvissä ajoin tosiaan kotiin, että kun sitten ei haluta olla niin kuin yömyöhään, ei nämä meidän pojat ei jaksa niin hirveän kauaa sitten, tai niin hirveän myöhään valvoa, että haluavat tosiaan sitten jo kotia päin. Mut meillä on reissu mennyt ihan hyvin, ei ole ollut mitään ihmeellistä. Ja Joo, itse asiassa siitä meidän piti ottaa kans pätkää, että millainen toi meidän majoitus on. Et se on tosiaan niin kun me oltiin Rissen kanssa viime kesänä, kun oltiin täällä kahdestaan. Meillä oli tää sama majoitus ja me todettiin, että tää riittää meille. Et me ei tarvita mitään tän ihmeellisempää. Et tosiaan siellä on nukkumamahdollisuus kaikille ja kahvinkeittomahdollisuus. On telkkari löytyy, minijääkaappi, vessasuihku. Niin ei me tarvita muuta, että eli jos haluaa säästää niin kuin siinä majoituksessa, siis tää on niin oikeasti tosi halpa. Kyllä. Jos haluaa tämmöisiä ideoille, että vaan nukkumapaikkaa. Että on kuitenkin päivällä se käveleminen ja katsominen ja tämmöistä seikkailua. Niin tää on siis niin aivan mahtava Kyllä. paikka just täällä keskustassa, että kaikki on lähellä. Joo, siis tää niinku siis just tää niinku sijainti, missä tää meidän majoitus on, niin siis tää on meidän mielestä niin kuin nenä päähän. Et tästä on lyhyt matka keskustaan, lyhyt matka rannalle. Kirjasto on ihan vieressä. No se on tosiaan jo ihan tässä niinku vieressä. Ja no joo, siis tälleen, että jos tuutte esimerkiksi niinku grillfesteille haluatte tulla, niin siis tästä on 100 metriä matkaa, niin te ootte grillfesteillä jo. Et nytkin tällä hetkellä tuolta kuuluu tosiaan musiikkia, se tulee grillfesteiltä, mikä on muuten tapahtumana todella hieno. Et siellä on, jos jonkunnäköistä niinku kojuu. Siellä on ruokaa, siellä on juomaa, siellä on krääsää, siellä on pelejä, kilpailuja, ihan laidasta laitaa. Ja tosiaan siis tää meidän majoitus, niin majoitus on tämmönen ihan tavallinen kerrostalo. Ja mennään tuohon sisälle. Tää on lukossa tää ovi.
se aukeaa tuosta. Eli tultiin tosta talo-ovesta sisään ja siitä ovi auki ja pikkusen hankala näitä lastenrattaiden kanssa, mutta tällainen. Elikkä pieni, kompakti. Siinä on iso vuodes. Siinä on nukuttu minä, emäntä ja tosiaan meidän nuorimmainen. Sitten on tämmönen nojatuoli, mistä saa sängyn, niin siinä on toi meidän vanhempi sankari, joka nyt käytiin tuossa vähän kävelemässä, niin ei halunnut lähteä mukaan. Telkkari löytyy, kahvinkeitin, vedenkeitin, systeemit. Tää on nyt vähän osittain sekasta, kun ollaan tässä nyt jo viikko asustellut. Siinä on jääkaappi. Tää vessa on pieni ja suihku on pieni. Että Kyllä pärjää. siis ihan pärjää kyllä niin kuin erittäin hyvin. Että. Ja osoite on semmonen kuin Öhtypoik 4. Ja muista, oliko niin, että Bookingista tää löytyi, oliko Öhtypoik majutus? Mä kohta katson. Varaukset. Katson, jos monta jotain. Eli se on niinku tämmönen Öhtypoik majutus. Ja tästä viikosta me maksettiin, että 2 aikuista, no tänne saa laittaa niinku vaan 1 lapsi. Joo, siinä oli semmonen, että kun jos sinne laittaa, että 2 lasta, niin Booking ei edes tarjoa tätä kyseistä paikkaa. Mut saa kysyä niinku ihan niinku kyllä, siis tää majoittaja, ketä tätä niinku tarjoaa, niin aina kun on laitettu viestiä, hän vastaa saman tien. Jos on jotain ongelmia, niin esimerkiksi se, että meiltä siis tosiaan kahvinkeitin on tommonen kapselikeitin. Hän oli jo hankkinut tänne niitä, mutta me nyt ollaan aikamoisia kahvinjuojia, niin nehän loppu. Ja heti sitten kysyttiin, että mistä näitä saa lisää. Niin sieltä tuli vastaus, että mistä kaupasta niitä saa. Okei, me ei löydetty ihan sitä mitä hän sanoi, mutta me löydettiin samanlaisia, mutta eri valmistajan. Ja, niin kun, ja sitten viikosta me maksettiin 3,34, eli se on niin tosi halpa. Se on tosi. Missä sä asut? Kyllä, itse asiassa me kysyttiin tältä samaiselta majoittajalta, että onko hänellä niin kun, majoituksia täällä muualla, niin kyllä löytyy. Eli se Supeluse katu, Karusellikatu, niin hänellä on siinä toinen majoituspaikka, mikä on todella iso. Todella iso, ja se on siis ihan huoneisto. Ja me sitten katsottiin ihan mielenkiinnosta, että mitä se maksaa, niin se oli tässä, se oli 6,5 suunnilleen, mutta otetaan huomioon, että tämä tila on yksiö, onko tässä nyt 15 neliötä ehkä, jos sitäkään. Ja se oli 74 neliöinen. Niin. Eli siellä on keittiöt, siellä on olohuoneet, makuuhuoneet, siellä on kaikki, niin totta kai sen ymmärtää, että hinta on eri. Mutta siis tää riittää meille vallan mainiosti. Me ollaan mahuttu täällä olemaan hienosti nää 6 yötä, mitä tästä nyt tulee. Niin suositellaan kyllä. Et tulee tosi halvalla, varsinkin jos mietitään sitä, että missä se on, että kuinka lähellä se on keskustaan tai kyllä. Ryytyyn.
Että se on oikeasti tosi halpaa. On. Mutta siis totta kai toiset ihmiset tykkää tämmöisistä spa-hotelleista ja niinku, että haluaa tämmöisiä all-inclusive paketteja, mutta me ei tarvita semmosia. Me ollaan todettu, että me ei tarvita sitä. Et kun me kuitenkin tykätään niin kun kävellä ja liikkua tuolla. Okei, nyt kelit oli meillä vähän huonot, mutta esimerkiksi jossain tuossa siis kyllähän tässä nyt on kävelty ja käyty paikassa, että tuossa itse asiassa yksi päivä jäi kuvaamatta ihan täysin, kun me tehtiin reissu tonne Valkaan ja että otettiin vuokra-auto. Sekin oli itse asiassa yllättävän edullinen. Se oli 24 tuntia ja oliko 69 euroa. Joo, mutta se sisälti myös se täyskaskon siihen. Niin, no joo, me otettiin täyskasko, mutta se oli sen 19 euroa. Et no joo, auto piti tankata, palauttaisi, mutta siihenkin meillä meni parikymppiä, taisi mennä rahaa, että oli tankki taas täynnä. Ja se on semmoinen kuin oliko? Privalon autorentti. Joo. Eli se on siinä Tallinnan maantee 99A. Joo, ja löytyykö vielä netistä joku Pärnu Rent vai Pärnu Autorent? Joku tämmönen se muistaakseni oli. Mutta siis todella kivuttomasti meni auton vuokraaminen, auton palauttaminen. Et siitäkin iso suositus kyllä, että jos tarvitsee täällä vuokra-autoa. Me kirjoitetaan vielä kaikki nimet sinne. Niin joo, kyllä. Kanavalle tai videon alle. Niin. Kaikki mitä me vuokrattiin, kaikki ne osoitet, missä me käytiin, missä me ollaan, että kaikki laitetaan sinne videon alle. Kyllä. Et sitten se vähän niin kuin helpottaisi. Mutta me ruvetaan nyt vika-ilta, aletaan rauhoittua tässä ja huomenna sitten vähän pakkaillaan tavaroita valmiiksi, että huomenna aamulla siirrytään tosiaan linja-autolla tuohon Tallinnaan. Taidetaan siinä viettää hetken aikaa, pyöriä, katsella mitä siellä on ja sitten paatilaton lätäkön yli ja kotio ja sitten odottamaan seuraavaa reisua, mikä itse asiassa tulee ehkä ensi vuonna jo. Niin, tai itse asiassa tänä vuonna taitaa jo tulla. Niin no. Marraskuussa lähdetään tosiaan mennään joulutorille Tallinnaan. Vähän katsotaan mitä on. Niin. Mutta varmasti siitäkin on videoita. Niin on, siis siitä on paljon, mutta me tehdään siitä oma. Kattokaa jos haluatte. Älkää katsoko jos ette halua, niin se on meille ihan sama. Mutta me kiitämme, että olitte mukana tässä. Kyllä. Toivottavasti helpotti aika paljon sitä lasten arkea tässä Pärnussa, että mitä niiden kanssa Kyllä. Ja toivottavasti pystytään jatkamaan tämmöisiä hommia. Niin, siis kyllä meillä nyt on tarkoitus, että jos nyt jotain reisuja tehdään, niin tehdään niistä vähän videonpätkää tai mitä nyt sattuu. Painostetaan enemmän tämmöisen perhevideoihin. Niin, kyllä. Että aina ei tarvi ottaa sitä kalleinta mahdollista, että voi löytää myös halvallakin. Mutta kiitos. Seuraaviin videoihin. Se on moro. Eli tultiin tuosta talo-ovesta sisään ja siitä ovi auki ja pikkusen hankalaa näitä lastenrattaiden kanssa, mutta tällainen. Elikkä pieni, kompakti. Siinä on iso vuodes. Siinä on nukuttu minä, emäntä ja tosiaan meidän nuorimmainen. Sitten on tämmönen nojatuoli, mistä saa sängyn, niin siinä on toi meidän vanhempi sankari, joka nyt käytiin tuossa vähän kävelemässä, niin ei halunnut lähteä mukaan. Telkkari löytyy, kahvinkeitin, vedenkeitin systeemit. Täällä on vähän
osittain sekasta, kun ollaan tässä nyt jo viikko asustellut. Siinä on jääkaappi. Tää vessa on pieni ja suihku on pieni. Että Kyllä pärjää. siis ihan pärjää kyllä niin kuin erittäin hyvin. Että. Ja osoite on semmonen kuin Öhtypoik 4. Ja muista, oliko niin, että Bookingista tää löytyi, oliko Öhtypoik majutus? Mä kohta katson. Varaukset. Katson, jos mun löydän. Eli se on niinku tämmönen Öhtypoik majutus. Ja tästä viikosta me maksettiin, että 2 aikuista. No tänne saa laittaa niinku vaan 1 lapsi. Joo, siinä oli semmonen, että kun jos sinne laittaa, että 2 lasta, niin Booking ei edes tarjoa tätä kyseistä paikkaa. Mut saa kysyä niinku ihan niinku kyllä, siis tää majoittaja, ketä tätä niinku tarjoaa, niin aina kun on laitettu viestiä, hän vastaa saman tien. Jos on jotain ongelmia, niin esimerkiksi se, että meiltä siis tosiaan kahvinkeitin on tommonen kapselikeitin. Hän oli jo hankkinut tänne niitä, mutta me nyt ollaan aikamoisia kahvinjuojia, niin nehän loppu. Ja heti sitten kysyttiin, että mistä näitä saa lisää. Niin sieltä tuli vastaus, että mistä kaupasta niitä saa. Okei, me ei löydetty ihan sitä, mitä hän sanoi, mutta me löydettiin samanlaisia, mutta eri valmistajan. Ja, niin kun, ja sitten viikosta me maksettiin 3,34, eli se on niin tosi halpa. Se on tosi. Missä saa kyllä, itse asiassa me kysyttiin tältä samaiselta majoittajalta, että onko hänellä niin kun, majoituksia täällä muualla, niin kyllä löytyy. Eli se Supeluse katu, Karusellikatu, niin hänellä on siinä toinen majoituspaikka, mikä on todella iso. Todella iso, ja se on siis ihan huoneisto. Ja me sitten katsottiin ihan mielenkiinnosta, että mitä se maksaa, niin se oli tässä, se oli 650 suunnilleen, mutta otetaan huomioon, että tämä tila on yksiö, onko tässä nyt 15 neliötä ehkä, jos sitäkään. Ja se oli 74 neliöinen. Eli siellä on keittiöt, siellä on olohuoneet, makuuhuoneet, siellä on kaikki, niin totta kai sen ymmärtää, että hinta on eri. Mutta siis tää riittää meille vallan mainiosti. Me ollaan mahuttu täällä olemaan hienosti nämä 6 yötä, mitä tästä nyt tulee. Niin suositellaan kyllä. Et tulee tosi halvalla, varsinkin jos mietitään sitä, että missä se on, että kuinka lähellä se on keskustaan tai Ryytyyn. Että se on oikeasti tosi halpaa. On. Mutta siis totta kai toiset ihmiset tykkää tämmöisistä spa-hotelleista ja niinku, että haluaa tämmöisiä all-inclusive paketteja, mutta me ei tarvita semmosia. Me ollaan todettu, että me ei tarvita sitä. Et kun me kuitenkin tykätään niin kun kävellä ja liikkua tuolla. Okei, nyt kelit oli meillä vähän huonot, mutta esimerkiksi jossain tuossa siis kyllähän tässä nyt on kävelty ja käyty paikassa, että tuossa itse asiassa 1 päivä jäi kuvaamatta ihan täysin, kun me tehtiin reissu tonne Valkaan ja että otettiin vuokra-auto. Sekin oli itse asiassa yllättävän edullinen. Se oli 24 tuntia ja oliko 69 euroa. Joo, mutta se sisälti myös se täyskaskon siihen. Niin no joo, me otettiin täyskasko, mutta se oli sen 19 euroa.
No joo, auto piti tankata, palauttaa, mutta siihenkin meillä meni parikymppiä taisi mennä rahaa, että oli tankki taas täynnä. Ja se on semmoinen kuin oliko? Privalon autorent. Joo. Eli se on siinä Tallinnan maantee 99A. Joo, ja löytyykö vielä netistä joku Pärnu Rent vai Pärnu Autorent? Joku tämmönen se muistaakseni oli. Mutta siis todella kivuttomasti meni auton vuokraaminen, auton palauttaminen. Et siitäkin iso suositus kyllä, että jos tarvitsee täällä vuokra-autoa. Me kirjoitetaan vielä kaikki nimet sinne. Niin joo, kyllä. Kanavalle tai videon alle. Niin. Et kaikki mitä me vuokrattiin, kaikki ne osoitet, missä me käytiin, missä me ollaan, että kaikki laitetaan sinne videon alle. Kyllä. Et sitten se vähän niin kuin helpottaisi. Mutta me ruvetaan nyt pika-ilta, aletaan rauhoittua tässä ja huomenna sitten vähän pakkaillaan tavaroit valmiiksi, että huomenna aamulla siirrytään tosiaan linja-autolla tuohon Tallinnaan. Taidetaan siinä viettää hetken aikaa, pyöriä, katsella mitä siellä on ja sitten Paatilaton lätäkön yli ja kotio ja sitten odottamaan seuraavaa reisua, mikä itse asiassa tulee ehkä ensi vuonna jo. Niin, tai itse asiassa tänä vuonna taitaa jo tulla. Niin no. Marraskuussa lähdetään tosiaan mennään joulutorille Tallinnaan. Vähän katsotaan mitä on. Niin. Mutta varmasti siitäkin on videoita. Niin on, siis siitä on paljon, mutta me tehdään siitä oma. Kattokaa jos haluatte. Älkää katsoko jos ette halua, niin se on meille ihan sama. Mutta me kiitämme, että olitte mukana tässä. Kyllä. Toivottavasti helpotti aika paljon sitä lasten arkea tässä Pärnussa, että mitä niiden kanssa Kyllä. Ja toivottavasti pystytään jatkamaan tämmöisiä hommia. Niin, siis kyllä meillä nyt on tarkoitus, että jos nyt jotain reisuja tehdään, niin tehdään niistä vähän videon pätkää tai mitä nyt sattuu. Painostetaan enemmän tämmöisen perhevideoihin. Niin, kyllä. Aina ei tarvi ottaa sitä kalleinta mahdollista, että voi löytää myös halvallakin. Mutta kiitos. Seuraaviin videoihin. Se on moro.